tässä voi jo huomata tämmöisen pienen kameran kanssa, että onhan se nyt paljon mukavampi koko ajan laittaa joka paikkaan. Niin verrattuna siihen, että sulla on joku hirveen järkkäri koko ajan siinä mörsseri. Mä voisin kuvitella, että tämmöinen niin liikkuu mukana paljon. Mutta kyllä mä huomasin, että ei se ääni kyllä, niin kuin, aika semmoinen ohkainen soundi. Ja en mä ihmettele, kun se on siellä päällä se mikrofoni ja muutenkin, että miten se nyt voisi mennä. Ja muuta ollakaan. Tietenkin mä sitä ajattelin, että mitä jos testaisi tämmöistä kunnon mikkiä siihen. Niin tässä oli muuten semmoinen moodi, että semmoinen tuoteesittelymoodi, että kun sä laitat jotain tohon, niin se tarkentaa heti siihen pirun nopeasti. Aika hyvin toimii. Ihan sikavi. Joo. Aika siisti. Niin, joo. Se tuotemoodi toimii myös, jos naama näkyy. Kokeillaanpa laittaa se päälle. Okei, nyt pitäisi tuotemoodi olla päällä. Ja jos mä tuon jonkun esineen tuohon linssin lähelle, ja vaikka naama näkyy, niin se pitäisi tarkentaa siihen. Testataan. Tehän laitetaan toiselle puolelle, kun mä en näe tätä. Aika upea. Eli tarkoitus olisi testata tätä Roden mikkiä tuohon pikkukameraan. Tää on kooltaan niin kuin isompi kuin tuo kamera tämän Deadcatin kanssa. Se taas toi äänenlaatu, että miltä se kuulostaa tällä peruskameran omalla. Yksi, kolme. Miltä tämä kuulostaa kameran oman mikrofonin kanssa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Miltä tämä ääni kuulostaa tämän Roden mikin kanssa? Veikkaan, että tuo on pikkasen parempi erottelu, kun tässä Rodessa tulee vähän enemmän tätä Botnerin ääntä tähän mukaan. Eikö jatketa työpäivää tähän väliin? Turn off the fan. Done. Laitoin tänään vähän eri asetukset kameraan. Kattelin netistä vähän videoita ja muita, mitä suositeltiin. Ja muutenkin vähän tuli enemmän noin valikot tutuksi. Niin nyt on kaiken maailman ihon pehmennykset ja muut otettu pois. Ja vähän pikkasen säädetty silleen, että se ei niinku ihan tuolta kirkkaimpia niinku tuolta hyllynpää, niin se ei polta niin herkästi puhkia. Tämmösiä pikkusäätöjä, että sitten mä ton shooter speedin laitan, että se yleensä on tuplat frame rateista, niin mä laitoin sen nyt silleen ja se automaattisesti lähinnä muuttaa tätä iso lukua, joka näyttää nyt olevan 160, mikä onkin oikea passeli, että sanotaanko, että semmonen alle 800 pitää tällä kameralla, niin pitäisi olla ihan järkevän näköistä. Moodi taitaa olla koko ajan päällä, että voi esitellä jotain tuotteita. Katsotaan toimiksi vielä. Jees. Hienosti tarkentaa, vaikka kasvot näkyy, niin se osaa tarkentaa. Se myös pitää mun silmät koko ajan skarppia. Eli niin kuin huomattiin. Niin tämä kyllä toimii tosi kivasti. Tämä on varmaan upea webbikamera tuommoisena. Mä jotenkin pidin tätä paljon enemmän leluna. Mä vaan ajattelin, että tää on semmonen kätevä tapa saada helppo webbikamera. Tää on niinku osoittautunut ihan makeeksi kameraksi. Se niinku, että se oikeesti mahtuu taskuun, se on ihan upea juttu. Mietin, kun lähdet jonnekin vaikka patikoimaan, niin sen sijaan, että sulla on joku 2 kilo linssi runko viritys siellä mukana, niin sulla onkin vaan taskun pohjalla joku tämmönen pikku kamera, joka tekee ihan asiallista jälkeä. Mut joo, yleensä hänellä kannattaa aina kuvata, jos haluaa kuvata itteensä kameralla, niin mennä ikkunan eteen, niin tulee se tasa. Mitä isompi se valo lähde, niin sitä paremmin saa aina näyttää. Eli periaatteessa kun tämmönen voisi olla jees. Nyt toi valomäärä vaan kasvaa tulla ulkona, koska tänään on tullut lunta, mikä on hyvin harvinaista täällä Etelä-Suomessa. Mut joo, periaatteessa tässähän sitä kannattaa aina. Sen pari tuntia, mitä päivässä ehtii, niin lässyttää ikkunaa ja sen saa parhaan laadun. Ruppeo sitä mieltä, että se on ihan sama yöllä auringon paistelle. Eikö se ole? On se vaan niin siistiä, että lunta tulee välillä. Sais tulla pysyvästi tänne Helsinkiin vaan. Ei ole näkynyt. Mä oon siirtynyt kahvijuonissa niin tämmöstä jokapäiväisestä
perjantaisin vaan lounaskahvit. Se tuntuu toimivan mulle kaikista parhaiten. Ja koko ajan tuntuu, että sitä tarvitsisi jotenkin boostata. Energiatasot heittelee ihan miten sattuu. Mutta kuitenkin se on niin hyvä, niin ei vitsi luopua. Niin juon tälleen niin perjantaisista. Mutta on kaikennäköistä ongelmaa. Sitä pitää olla ihmiselle. Mutta täytyy kyllä myös sanoa, että on 100 kertaa parempaa, kun sitä juo vaan kerran viikossa. Että siitä nyt ei pääse mihinkään. Vaimona haluaisi kertoa, mitä se meinas ostaa mulle jouluna. Mä sanoin, että eikö sitä voisi niinku säästää ja ostaa sitten myöhemmin, jos siltä tuntuu. Haluatko sä kertoa, mikä se jäätöä oli? Haluatko sä kuulla? Ei, mutta ilmeisesti mä nyt saa kuulla sen. Kerropa. En mä sitä nyt kuitenkaan osta, kun mä oon ostanut sille niin paljon. Niin? Riistakamera. Riistakamera? Niin. Aa niin, että olisi niinku lintulautan laittaa. No niin, tai mihin vaan. Niin. Mähän käyn metsällä niin paljon. Mä olen vanha kunnon metsämies. Mitä mä sit sanonut siitä? Mä olen lyönyt sen lintulautaa ihan. En mä tiedä. Ihan hauska idea kyllä. Kiitos vaan siitä, mutta varmaan pärjätään. Ilman. Eikö sä kuitenkin olis maksanut 130, niin mä viitin sen. Niinpä. Huvikseen. Niin siellä on. Sulle kaveri. Kivahan eläimiä on kuvattu. En tiedä. Vesi aktivoituu aina tekee. Joo, niin ne tekee. Tää vois periaatteessa metsänkin vielä laittaa joku vähän jotakin ruokaa siihen ja jättää sinne vaikka yksi. Niin. Jossa on ihan hauskoja kuvia. Eli SIM-kortillinen. Niin, että se on vielä myös niinku lähettää netin kautta sitä matskua. Mitä mä en tiedä, mutta SIM-kortti. No sitä ne tarkoittaa, jos on SIM-kortti. Okay. Siinä on GPS. Se löytääkin vielä sen mielestä. Näin mä luulisin, että ne saa myös netin kautta katsottua ne matskut, mutta en ole koskaan testannut semmoista. Ruffa on semmoinen, että lumi on vähän niin kuin persistä. Tai niin kuin syvältä. Onko vähän märkeä ja mälsä? Monet koirat on aina sille lumeista ihan super mielissä. Ruppen mielestä aika huono idea ikinä. Se vihdoin tuli se uusi paperisilppuri, pitää lähteä hakemaan. No, mulla tulee testattua, että miten tämä toimii hämärässä autossa tämä kamera. No, en ottanut nyt sitä mikkiä matkaa, että nyt ollaan tällä omalla kameran mikillä. Jees, postiin Mars. No niin, postissa käyty. Pieni seikkailun jälkeen löytiin oikea postikin. Sitten vietiin kierrätysromut ja haettiin vähän linnulle pähkinöitä ja kaupassa käyty. Niin. Kyllä tämä taas tästä. Eiköhän avata tuo meidän uusi paperisilppu. Katsotaan mitä se on syynyt. Tämä näyttää ihan eri peliltä kuin se edellinen 8 vuotta vanha sotaratsu, joka ei just jaksoa näitä paperi ottaa kerrallaan joskus se pakaksi. Katsotaan pikkasen tähän manuaaliin, ettei käy edellisen kanssa se räjähtää. Yes. Mä luulen, että tuohon voi vaan syöttää paperia. Kokeillaan. Tää on se surullisen kuulu, se viimeinen yritys, mitä tehtiin edellisellä lattialla. Dark Countrykin alkaa pääsee pikkuhiljaa vauhtiin. Oli jo viime vuonna 56 000 kuuntelua ja yhteensä 3 tuntia kuuntelijoita oli lähes 11 883 eri maasta, niin tässä toi yle jatkaa.
Mutta ihan kiva on niin pikkasta aikaa ollut tehdä videoita, niin saa vähän näitä prosesseja taas haltuun. Että oli vähän harjoittelua toinen. Katsotaan, mä luulen, että tänään tulee vähän helpommin.